Kansallispuistosta. Katso lisää Pyhä. Vielä urheilua. Suomen jääkiekkomaajoukkueen tehohyökkääjä Petri Kontiola siirtyy NHL:n Toronto Maple Leafsiin, kertoo kanadalainen Sportsnet. Kanavan mukaan sopimus on 1-vuotinen. Kontiolan kerrottiin eilen lähtevän Traktor Chelyabinskista NHL:ään. Hänen tuleva työnantajansa ei ollut vielä silloin tiedossa. Myös Leo Komarov siirtyi tällä viikolla KHL:stä Torontoon. Avainapteekit.fi. Keira Knightley, Mark Ruffalo ja Adam Levine pääosissa hittielokuvan Once-ohjanneen John Carney täydellisessä kesäleffassa. Uusia alkuja. Elokuvateattereissa 4. heinäkuuta. Tori.fi on ilmainen kauppapaikka netissä, myös vuokra-asunnoille. Löydä uusi koti tai vuokralainen helposti ja nopeasti. Tori.fi. No Marjukka, onko siellä mökillä ollut yksinäistä? Ei. Kaalimato.com. Tarvikkeita aikuisille, jotta elämä olisi nautinnollisempaa. Snellmanin uusi grillimakkara, savujuusto Iivari. Nyt kaupoissa. Mr. Props. Waves. Kansanvalinta starttasi pari. Hyvä. Esittelepäs. Jussi Viistrand. Seuraavien tuntien aikana Keksitte nimiä, mutta oliko se Tullaan siihen ovalla päällä Macarena
siis sellainen, että se on tää ja huomenna aamu ja sen jälkeen tästä lähdetään kaikki enemmän tai vähemmän lomille. Ja sen jälkeen me kohdataan vasta yli kuukauden kuluttua. Niin kuin ihan 2 kuukauden kuluttua melkein vasta. Niin, melkein. Sinut. Niin, kyllä. Tällaista se Anni on. Mulla tuli siitä jotenkin vähän sellainen niin surullinen olo. Ja sit mä ajattelin, että kun sä et saa pitkään aikaa taas puhua, niin anna nyt mennä oikein kuulla like never before. Toisaalta jos me toivotaan, että kesän aikana iso asteroidi osuu maapalloon, niin sitten ei tavallaan jää harmittaa, koska sitten ei tarvitse jossitella. Onko se ihan se, mitä me toivotaan tässä? Se on pitkälle se, mitä me toivotaan. Mun mielestä se on niinku kaikille, mun mielestä se olisi kaikille parasta. Se olisi kaikille helpointa. Se on muuten varma. Se on kaikille helpointa. Voi unohtaa niinku, ei tarvi enää maksaa mitään velkoja tai mitä, mutta mä haluaisin vielä kerran lähteä risteilylle. Sä voit lähteä Mikä tässä on aikataulu, milloin se asteroidi tulee? Mä haluan Karibian risteilylle. Mä kattelin tossa, että heinäkuun lopulla voisi lähteä. Sä et pääse ihan Karibian risteilylle, mutta sulla on rauhaa ja rentoa meininkiä tiedossa lokakuussa, kun sä lähdet Suomi-pop-risteilylle. Se on aika lähellä. Sanotaan, että mä en ole varma, onko siellä meidän risteilijällä tällaisia samanlaisia Broadway-showta ja muita, mitä tämän päivän Hesarissa on esitelty. Nimittäin siis jättiristeilijä, mikä tämä Adventure of the Seas, 2001 valmistunut Turussa. Siellä on oikein suomalainen kapteeni ja kaikki hei tällä hetkellä. Joo. Se on ihan niinku viimeisen. Mä olin rakentamassa sitä. Varmasti. Et varmasti ollut, kun me päästiin sinä vuonna ylioppilaisesta. No joka tapauksessa niin... Hitsasit siellä sitä. Tällä hetkellä se perällä tietää yhden paikan, eikä pettää. Just. Aivan näinä kesinä. Niin. Mutta siis tämäkin, se on ollut nyt keskiviikkona täällä Suomessa. Se on lähtenyt Southamptonista, niin kuin Titanickin aikoinaan. No se on aina. Ei jinksata ollenkaan. Sieltä ei olisi saanut enää yksikään laiva lähteä sen jälkeen. Sitten se on käynyt Oslossa ja se on käynyt Pietarissa ja se on käynyt Tukholmassa ja sitten se tuli Helsinkiin. Ja Helsinki on kaikkein suosituin. Jengi lähtee sieltä pois. Täällä on Hesarin toimittaja käynyt siellä päivällä. Se on melkein ihan typötyhjä se koko paatti. Siellä on eläkeläismies rentoutuu saunaosaston Poreammeessa. Parit sikuliinoa siinä vieressä polkee tällaisella stepperillä. Ja buffet-ravintola tyhjillään, vaikka olisi mahdollisuus syödä koko ajan ilmaiseksi. Täällä on matkustajat kehunut, että ruoka on ihan viimeisen päälle hyvää siellä. Siellä on luisteilurata tyhjänä.